Tässä videossa käydään läpi tarkemmin yleiskatsausnäkymä sekä raportointisivu. Tässä yleiskatsausnäkymällä laitetaan statistiikkaa kuluneen 7 päivän ajalta. Näemme nopeasti lataustapahtumat ja energiankulutuksen, yleistä tietoa lataustapahtumista. Esimerkiksi tässä tapauksessa keskimääräinen lataustapahtuman kesto on ollut 26 minuuttia ja keskimääräinen ladatun energian määrä per lataustapahtuma on ollut noin 44 kilowattituntia. Täällä alempana nähdään arvioitu tulo lataustapahtumista. Näemme myös nopeasti yhteenvedon latauspisteiden tilasta, josta voidaan huomata nopeasti, kuinka moni on esimerkiksi tällä hetkellä lataamassa. Siirrytään sitten raportointisivulle. Tällä raportointisivulla on esitetty yksityiskohtaisemmin tietoa lataustapahtumista ja latauslaitteista. Voimme myöskin vaihtaa tarkasteluväliä. Täällä on pika-asetuksia ja voi myöskin valita oman tarkasteluvälin. Valitaan nyt viimeiset 30 päivää. Voimme myös rajata tarkasteltavia kohteita tästä painikkeesta ja valita vain ne kohteet, joita haluamme tarkastella. Täällä on samaa statistiikkaa yleisnäkymältä, mutta myöskin uutta statistiikkaa, kuten suositut latausajat. Täällä on myöskin yksityiskohtaisempaa tietoa käyttäjistä, esimerkiksi kuinka moni uusi käyttäjä on aloittanut lataamaan tällä tarkasteluvälillä. Me nähdään esimerkiksi latauspisteiden toiminta-aste, josta voidaan huomata, jos kohteessa on yhteysongelmia. Ja lopuksi meillä on tietoa latauspisteiden käyttöasteesta. Kiitos kun katsoit. Tutustu myös muihin ohjevideoihin.